Pukkiukot on lenkillä. Tulukehan tänne. Jää. Tulukehan tänne. Onko mukava? Voi mahoutu, kun on mukava. No niin. Jää. Täällä tää. Ei ne tuu. Papaanat lentää siellä, kun vaahilla tulla. On hyvä ilma olla nyt ulkona. Tämmösiä tänne onnellan pitkään perjantai. No tulen minä, kun kerkiän. Tulen. Tulukee tänne. Tää. Vähän liikuntaa ukkoloille ja meille.